Oikein hyvää päivää ja Jumalan rauhaa. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita tähän Avainmedian 60-vuotisjuhlakokoukseen. Ja meillä puhujana on täällä Rauno Jalavisto Joensuusta ja hän on ollut mukana Kiinan työssä paljon ja hän pitää meille juhlapuheen ja myös näyttää kuvia Kiinasta. Rauno, olet myös sydämellisesti tervetullut. On riemullista ylistää Herraa, kun hän on niin suuri ja voimallinen. Ja tästä elämän sanasta, tästä ovat vuosituhansien ajan ihmiset ammentaneet voimaa ja viisautta ja ymmärrystä elämäänsä. Ja Jeesuksen sanat Markuksen evankeliumista 16. luvusta ja jakeesta 15. Opetuslapsilleen hän sanoi, ja hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan katotukseen. Jeesus antoi lähetyskäskyn ja sitä on toteutettu vuosituhansien ajan. Ja kiitos Jumalalle, että se on voimassa vielä tänä päivänä, että ihminen voi muuttua. Hän voi muuttua, kun tulee Jeesuksen tykö ja rupeaa seuraamaan häntä. Hänessä, hänen kauttaan hän saa syntinsä anteeksi ja hänestä tulee uusi ihminen. Miten se on mahdollista? Se on ihmisjärjelle käsittämätön asia. Kun me haluamme jotakin asiaa muuttaa, vaikka itse, niin meidän täytyy kovasti ponnistella ja tehdä työtä sen eteen. Mutta kun me syntisinä tulemme Jumalan eteen ja sanomme, Herra, minä olen tehnyt syntiä sinua vastaan. Anna anteeksi minun syntini, pahat tekoni, ja minä tahdon seurata sinua. Niin tuossa hetkessä ihminen muuttuu sisäisesti. Hän muuttuu uudeksi ihmiseksi. Hän saa uuden sydämen, uuden mielen ja hän haluaa seurata silloin Jeesusta ja kiittää häntä. Ja Jeesus sanoo myös tällä lähetyskäskyssä Matteuksen evankeliumissa 28. luku ja jae 18. Ja Jeesus tuli heidän tykönsä ja puhui heille ja sanoi, Minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Kun me tulemme Jeesuksen luokse, me emme tule minkään tahansa olennon tai ihmisen luokse, vaan me tulemme kaikki valtiaan Jumalan eteen, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja on hienoa olla sellaisen Jumalan palvelija, jolla on valta taivaassa ja maan päällä. Onnittele itseäsi, jos olet uskossa häneen, kun hänellä on valta kaikkeen. Kiitos Jumalalle, että me saamme uskoa häneen. Meillä on toivo hänessä. Missään muussa meillä ei ole toivoa
sillä tavalla kuin Jumalassa. Hän on luvannut pitää omistaan huolen ja auttaa aina omiaan. Kun ajattelemme aikamedian työtä, se on kasvanut maailmanlaajuiseksi pienten alkujen päivästä. Silloin ihan pienesti on aloitettu. Ei ole ollut voimavaroja paljon, ei ole ollut mediaa, ei ole ollut internettiä. Ja kuitenkin silloinkin se on lähtenyt sanomaan liikkeelle, mikä mahdollisuus tänä päivänä on julistaa sanomaa näiden välineiden kautta. Se on kiitosaihe myös Jumalalle, että monissa eri maissa, suljetuissa maissa, saa ihmiset kuulla Jumalan sanan internetin kautta. Kerrotaan, että ihmisiä tulee uskoon ihan yksinään siellä, kun he katsovat lähetyksiä, niin siellä polvistuvat Jumalan eteen ja rukoilevat, niin Jumala muuttaa heidän sydämensä. Ja heistä, kun Jumala antaa synnit anteeksi, niin heistä tulee onnellisia ja uusia ihmisiä. Ja muistakaamme myös kaikkia tässä näitäkin työntekijöitä, jotka ovat aikamedian palveluksessa. He tekevät arvokasta työtä, jossa tavoitetaan miljoonia ja miljoonia ihmisiä, joita ei muuten tavoitettaisi. Jumala on siunannut sitäkin työmuotoa. Ja kiitos Jumalalle, että me saamme uskoa häneen, että hän vaikuttaa julistettuun sanan kautta myös täällä Suomessa ja kaikkialla maailmassa. Kiitetty olkoon Jumalan nimi, yhdymme rukoukseen. Taivaallinen Isä, me kiitämme tästä iäti kestävästä sanasta, joka on varma ja totinen. Kiitos, että ihminen tulee muuttuu uudeksi, kun hän tulee sinun tyköösi. Saa muuttua tämän sanan voimasta. Kiitos, että tänä päivänä on myös uudesti syntyminen mahdollista. Kiitos, Herra, siitä, että sinä olet järjestänyt asiat niin, että ihminen voi muuttua, ihminen voi aloittaa uudestaan, eikä tarvitse jäädä siihen tilaan, missä hän on. Kiitos, Herra, että sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Herra, me pyydämme, Herra, siunaa tätä aikamedian työmuotoa erityisellä siunauksella. Auta sen työntekijöitä, että he jaksavat siinä vaativassa tehtävässä olla. Kiitos, että he ovat saaneet julistaa sinun sanasi vuosikymmenet, 60 vuotta. Kiitos, kiitos, Herra, että sinä olet vaikuttanut, että eri puolilla maailmaa on ihmisiä tullut uskoon ja sinä olet vaikuttanut sanasi kautta. Kiitos, Jeesus, että tänä päivänä myös vaikutat. Herra, me pyydämme siunaa tämä tilaisuudemme. Siunaa, Herra, yhdessä olomme. Siunaa, Herra, Raunoveljen puheosuus, kun hän tulee julistamaan sinun sanasi ja tulee näyttämään kuvia Kiinan työstä. Kiitos, että sinä siunaat jokaisen mukana olijan nimessäsi. Amen. No niin, hyvää sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa teille kaikille. Olen erittäin kiitollinen, että saan olla täällä Eijan kanssa yhdessä lähetystyön ja avainmedian merkeissä. Me vietämme nyt avainmediassa tällaista 60-vuotisjuhlavuotta, kun siitä on 60 vuotta aikaa, kun Kai Antturi yhdessä ruotsalaisten veljen kanssa ja joitakin muita ystäviä niin perusti IPRA-radion ja alettiin lähettää median avulla evankeliumia suljettuihin maihin. Mikäs se suljettu maa silloin oli?
Se oli Suomi. Nimittäin Suomi oli suljettu siltä, että me emme voineet käyttää mediaa evankelioimiseen. Jumala kuitenkin haluaa, että hänen sanansa saavuttaa kaikki. Ja minulla on täällä mukana vähän kuvia tuolta avainmedialta ja sitten Kiinasta, mutta tämä tekniikka on semmoinen, että se ei aina tahdo pelata. Mä en tiedä, mikä siinä on, että silloin kun lähtee kotoa ja ennen kokousta, ja kaikki pitäisi teoriassa olla kunnossa, mutta sitten kun tulee se vaihe, että sitä pitäisi käyttää, niin jostain syystä, milloin se on sitten taitamattomuutta ja milloin se on, että koneet menee sekaisin vai mikä. En tiedä, joskus tulee mieleen, että onko siinä vihollisellakin sormensa pelissä, kun tekniikka alkaa tökkiä aina siinä avaintilanteessa, mutta veljemme tuolla koittaa selvittää samalla, kun minä puhun tekniikkaa, ja katsotaan, jos hän saa sen selvitettyä, niin sitten me katsotaan kuvia. Monta kertaa nimittäin kuvat puhuu meille paljon enemmän. Monia asioita en pysty sanoiksi pukemaan niin kuin kuvat ne näyttää. Mutta kiitos Herralle, me emme palvo kuvia. Me palvomme elävää Jumalaa. Ja Pyhän Hengen toiminta ei ole koskaan rajattu tekniikkaan. Jumalan Pyhän Henki liikkuu ja puhuu ja hän koskettaa ja vaikuttaa siellä, missä vastaanotin on avoinna. Ja mikä se vastaanotin on? Se on se meidän sydämemme, se meidän sisäinen maailmamme, sen korvat. Haluammeko me kuulla Jumalan äänen? Haluammeko me kuulla Jumalan äänen niin, että sanoo hän mitä tahansa, niin me olemme sille avoimia, vai onko meillä valikoiva korva, että silloin kun isä sanoi, että, tai äiti sanoi, että ota tuosta karamellia, niin silloin me kuullaan hyvin. Mutta kun sanoo, että lähdepä vähän lumitöihin, niin silloin me kuulemme huonosti. No teillä ei varmaan kellään ole tämmöistä ongelmaa, mutta mulla vielä tässä 70, kun alkaa lähentyä, niin vieläkin on tämä ongelma, että määrätyt asiat on helpompi kuulla ja määrätyt asiat tuntuu, että niitä ei kuule millään. Ja joskus tuntuu, että kanssamatkaillakin on vähän samoja ongelmia. Eli rukoillaan sitä Jumalalta semmoista avointa mieltä, että sanoo taivaan isä mitään tahansa, niin että minulla olisi kuulevat korvat. Ja kun minä uskon henkilökohtaisesti siihen, että isä tuntee meidät ihan jokaisen, jotka tänään täällä olemme, hän tietää meidän itse kunkin elämän tilanteet, ja hän puhuu meille yksilöinä, vaikka täällä nyt onkin yksi mies edessä tuulan ja laulujen kautta, minä uskon, että Jumala jo puhui meille. Mutta nytkin, kun minä olen puheenvuorossa, niin vaikka täällä on yksi mies puhumassa, niin minä uskon, että Jumalan Pyhä Henki muuttaa ne sanat sinun sisäisessä maailmassasi niin, että sinä voit kuulla isän äänen yksilöllisesti. Oletteko mukana? Niin. Nimittäin muistan, kun olin yhdessä ensimmäisistä hengellisistä tilaisuuksistani ja kuulin evankeliumin julistusta niin selkeästi tästä uudesta elämästä Jumalan yhteydessä, kun veli tässä tilaisuutta avaessa toi esille, niin vaikka siellä oli saarnaaja ja kun puhui, niin minä en oikeastaan muista, mitä se saarnaaja puhui. Mutta minä kuulin taivaallisen isän äänen puhuvan juuri minulle. Sanoi, minä olen kuollut sinun tähtesi. Minä lähetin ainokaisen poikasi, joka ristillä sovitti sinun syntisi, kuoli, ettei sinun tarvitsisi kuolla, vaan sinulla olisi uusi elämä minun yhteydessäni. Ja en nyt ole mitenkään kovin viisas koskaan ollut, enkä tänäkään päivänä, mutta toisaalta en mä myöskään niin tyhmä ole, että jos Jumala kutsuu minua yhteytensä ja yhdessä vaeltamaan tätä ajallista
elämää ja sitten vielä iankaikkisuutta viettämään hänen kanssaan, niin enkä mä Jumalalle sano, että kiitos ei. Eihän me niin tyhmiä olla. Vai ollaanko? Niin, no mä ajattelin, että vaikkei me oltaisikaan kovin viisaita, niin ei me niin tyhmiä olla, että me Jumalaa sanotaan, että ei kiitos. Vaan me sanomme, tässä ole Herra, ota minut. Jos sä kerran rakastat ja haluat olla minun kanssani, tänään, huomenna ja iankaikkisesti, tässä olen, käytä minua. Mä haluan vaeltaa sun kanssa. Jeesushan musta tämän myöskin hyvin puki sanoiksi, kun hän sanoi Johanneksen evankeliumin 4. luvussa ja siellä jakeessa 34. Minun ruokani on se, että täytän hänen tahtonsa ja teen lähettäjäni tahdon. Jeesuksen koko elämän, ajallisen elämän tarkoitus, ja josta hän sai sen ajallisen elämän niin kuin tarkoituksen sisällön, miksi täällä ollaan, miksi mä olen täällä. Se, että mä voin kulkea Jumalan tahdossa, toteuttaa hänen tahtonsa hänen kanssaan vaeltaessa. Mä muistan itse nuorena miehenä, etsin elämän tarkoitusta ja sisältöä. Miksi olen täällä? Mikä on elämän tarkoitus? Onko tässä mitään mieltä? Ja mitä tapahtuu, kun elämä loppuu? Nyt me saatiin kuviakin sinne. Hyvä. Ja kun sä olet tämän kokemuksen saanut, mä haluan vaeltaa Jumalan seurassa, minun ruokani, minun elämäni tarkoitus, mun elämäni sisältö. Kyllähän me tarvitsemme fyysistä ruokaa, mutta ei se niin hirveän välttämätöntä aina ole syödä niin, että sitten tuntuu pahalta ja huonolta ja terveys menee. Kyllä se sittenkin, kuulkaa, tämä ulkonainen, niin välttämätöntä kuin se onkin, se on kuitenkin toisarvosta. Ja Raamattu osoittaa meille useamman kerran, että älkää näitä arvoja etsikö. Kyllä Jumala pitää ne huolta. Kun te etsitte ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, eli hänen tahtoaan, sitä taivaallista ruokaa, sitä sisäisen elämän tyydytystä, jonka me saamme, kun me elämme hänen kanssaan ja toteutamme elämässämme hänen tahtoaan, niin Jumala lupaa kaikesta tästä muusta pitää huolta. Musta tässä niin kuin esimerkkinä voitaisiin ikään kuin sanoa, että jos me ajattelemme näitä tämän maailman rikkaita ja kuuluisia, joilla on rahaa niin, että me emme edes täällä Pohjois-Karjalassa oikein ymmärräkään, kuinka paljon niillä on rahaa. Mutta ne voi siis elää ihan kuinka haluaa. Ovat kuuluisia, arvostettuja. Onko ne onnellisia? Ei se onni tule materiasta. Ei se tule näistä ulkonaisista asioista. Jeesus eli monella tavalla puutteellista elämää. Hän sanoi jopa, että ei hänellä ole paikkaa, mihin päänsä kallistaa. Miksi me sitten niin hirveästi kannamme siitä murhetta? Enkä tarkoita tätä sitä, että me nyt mennään Pohjois-Karjalassa veneen alle asumaan. En mä sitä tarkoita. Vaan että meillä on se arvojärjestys järjestyksessä. Kiinalaisilla sisarilla ja veljillä, heidän ruokansa on sama kuin meidän vapahtajallamme. Sen tähden, vaikka he menettää kotinsa, poliisi tulee ja hajottaa kaikki huonekalut, vangitsee isän ja äidin ja lapset jää kadulle,
Isä ja äiti ei tiedä, missä he ovat. Toinen viedään toiseen vankilaan, toinen viedään toiseen vankilaan, kidutetaan, heitetään verisenä vankisellin lattialle, jossa on jo 30 vankia vihaisena odottamassa, taasko tänne tuli meidän keskelle yksi lisää, kun jo on ahdasta, jo on vaikeaa. Ja he omistaa siellä ilon. Mä muistan yksikin kaveri, se oli just ollut 3 vuotta siellä vankilassa. Ja kun se tuli sieltä meidän työntekijäpäiville, ne oli kuin Naantalin aurinko. En tiedä, oletteko käynyt Naantalissa, mutta kyllä te tiedätte, että tämän sanonnan on kuin Naantalin aurinko. Eli onni ja ilo loisti kasvoista. Ja kaveri on 3 vuotta ollut niissä siellä Kiinan vankiloissa, jotka ei ole verrattavissa meidän vankiloihin. Mistä, mihin se perustuu? Se perustui siihen, että hänen ruokansa oli tehdä hänen lähettäjänsä tahto. Hänen onnensa, ilonsa, tyytyväisyytensä tuli siitä, että Herra on minun kanssani, ollaan missä tahansa. Ja jos Jumala salli minun elämääni, että minä menen vankilaan, hän on siellä minun kanssani. Ja kun Jumala on minun kanssani, minulla on kaikki, mitä minä tarvitsen. Ja kun näin sisäinen elämä tuli ravituksi, mitä siitä seurasi? Onnellisuus. Sanotaan Raamatussa näin, että yli ymmärryksen käyvä onni, tyytyväisyys, rauha. Yli ymmärryksen käyvä, mitä se tarkoittaa? Sitä ei inhimillisesti voi selostaa. Koska sillä ei ole inhimillisiä syitä. Jossain Kiinan vankilassa ei ole inhimillisiä syitä, ymmärryksellä selitettäviä syitä olla onnellinen ja tyytyväinen. Mistä se tuli? Siitä, mistä se tuli Jeesuksellekin? Taivaallisen isän yhteydestä. Yli ymmärryksen. Ja tämä yli ymmärryksen käyvä rauha ja ilo oli sitten se, joka siellä Kiinan vankilassa todisti toisille vangeille, todisti vangin vartijoille, että meillä on elävä Jumala. Nimittäin muuten sä et selitä, kun kaikki muut vangit ovat täynnä vihaa, ovat täynnä katkeruutta. Miksi tämä yksi ei olekaan? Miksi tämä yksi on kuin Naantalin aurinko? Sitä on kaikkein eniten kidutettu, sitä on kaikkein eniten tuotu eri tavallaista ongelmaa, painostusta. Ja vielä se on onnellinen ja rukoilee niiden puolesta ja siunaa niitä, jotka ovat hänet vanginneet. Hei, hei, anteeksi, mistä tässä on kysymys? Jeesus sanoo, että mitä hyvää siinä on, kun me siunaamme niitä, jotka meitä rakastavat. Sitä on aina helppo rakastaa, kun sanoo, että Rauno, sä oot mahtava tyyppi. Jees, kyllä, joo. Sä oot kuule kans tosi upea tyyppi. Eiks mennä tässä yhdessä syömään? Tarjotko ihan mulle sapuskat, kun tulit noin kehuneeksi? Mut se, että me rakastammekin niitä, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Jotka sanoo, että sinussa ei ole mitään hyvää. Parempi kuin sä et olisi täällä. Siinä tulee se jumalallinen, se yli ymmärryksen käyvä rauha. Se yli ymmärryksen käyvä rakkaus. Otetaan taas teille esimerkki, että ymmärrätte mitä yritän puhua. Eräskin veljeni, joka 4 vuotta pakeni poliisia. Poliisi yritti, hän voinut mennä kotiinsa 2 kertaa vuodessa yön pimeydessä vilahti vartijoilta, jotka siellä oli vartioimassa hänen kotiaan, että pääsi tapaamaan vaimoaan ja pientä lastaan. Siis 4 vuotta oli tällaista pakenemista. Sitten poliisi sai hänet kiinni, kun eräs, uskaltaisiko nyt sanoa uskonveli, onko nyt ollut sitten uskonveli vai mikä oli, mutta joka tapauksessa joku kavalsi hänet.
poliisille, missä hän on, ja poliisi sai hänet kiinni. Ja viikon ne hakkasivat häntä, kiduttivat, kuulustelivat, ja hänet heitettiin vankiselliin verisenä, tiedottomana, lihamöykkynä. Ja kun hän sitten 3 vuoden kuluttua tuolta vankilasta vapautui, niin hän meni suoraan näiden kiduttajiensa luokse, näiden poliisien luokse, ja sanoi, että nyt mä olen vapaa mies. Tänä iltana järjestetään juhlat minun vapauteni kunniaksi, ja mä kutsun teidät mukaan syömään ja juhlimaan. Se on kirjaimellinen esimerkki, mitä tarkoittaa, kun sanotaan, että me rakastamme niitä, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet, koska me olemme saaneet tuon Jumalan rakkauden, joka ei ole kiinni siitä, millaisia me olemme. Eikö se Raamattu sano niin, että me ensin rakastimme Jumalaa, ja kun me häntä niin ihanan mahdottomasti rakastimme, niin hänkin alkoi pikkuhiljaa rakastaa meitä. Aamen. Eikö ollut aamen? Mitä? Menikö jotain pieleen? Oho, no jopa oli saarnamies, ja vielä lähetyssaarnaaja meni pahasti pieleen. Niin, sehän oli niin, että Jumala ensin rakasti meitä. No miksi hän rakasti? No kun sä olit niin ihana ihminen. Eiks vaan? Eiks Jumala rakastanut sua, Tuula, sen takia, kun sä olit niin ihana ihminen? Eikö? No johan oli kumma. Niin. Missä mitä ihanutta ollut? Jumalan rakkaus onkin yli ymmärryksen käyvä. Halleluja. Saakoon tuo rakkaus vallata meidän sydämemme, koska hän rakastaa meitä juuri sellaisena kuin me olemme kaikki ne puutteinemme. Ei sun Jumalan edessä tarvitse koittaa parantaa itseäsi siinä mielessä, että Jumala sen kautta sinut hyväksyisi. Me teemme Jumalan tekoja, niin kuin Jeesus sanoi, koska se on meidän ruokamme. Minä saan siitä tyydytyksen, minä saan siitä ravinnon ja tarkoituksen elämää, kun minä toteutan hänen tahtoaan elämässään, mutta en mä hänen tahtonsa toteuttamisella hänen hyväksyntäänsä tavoittele, koska Kristuksessa minulla on hänen täydellinen hyväksyntänsä. Tämähän on se rakkaus, joka meidät valtaa, koska Jumalalla on pyyteetön rakkaus meitä kohtaan. Ja kun me saamme tämän rakkauden, meillä on pyyteetön rakkaus häntä kohtaan. Halleluja! Tästähän se koko meidän elämämme ja evankeliumin julistuksemme lähtee. Näin me voimme Kristusta kirkastaa lähellä. Ja kiitos Jumalalle, kun me saamme tähän jumalalliseen maailmaan tulla, niin se avaa meidät pois tästä itsekeskeisyydestä, pienistä omaista kuvioista. Se alkaa ja me alamme nähdä lähimmäisemme. Me alamme rakastaa lähimmäisiämme niin kuin Jumala rakastaa meitä ja meidän lähimmäisiä. Ja lähimmäiset ei ole vain Tohmajärvellä, lähimmäiset eivät ole vain Pohjois-Karjalassa, vaan meidän lähimmäisemme on kaikkialla maailmassa. Sen tähden Jumala on teidänkin sydämissänne vaikuttanut rakkautta lähetystyöhön. Sen tähden te olette halunneet ja kokeneet sen Jumalan tahdoksi, niin kuin veli Raamatusta meille alussa luki. Se on Jumalan tahto, että me viemme evankeliumia niille, jotka eivät ole sitä kuulleet. Tämä oli Kai Antturin ja hänen ystäviensä Jumalan vaikuttama tahto. Me haluamme viedä evankeliumia niille, jotka sitä eivät ole kuulleet. Me haluamme saattaa lähetyskäskyn päätökseen.
Miten me saatamme lähetyskäskyn päätökseen? No julistamalla evankeliumia kaikille luoduille, eiks vaan? Mitä? Niin. Eihän sehän ihan yksinkertainen, niin kuin, mä en ymmärrä mitään korkeampaa matematiikkaa, mä ymmärrän vaan yksinkertaisen matematiikan. Ja minusta tämä on ihan yksinkertaista matematiikkaa, että lähetyskäsky viedään päätökseen sillä tavalla, että evankeliumi viedään kaikille kansanheimoille, jotka eivät vielä ole sitä kuulleet. Ja kun lähetyskäsky on loppuun saatettu, niin mitä Raamattu sanoo, että sitten tapahtuu? Oleks varmaa? No ainakin Raamattu sanoo niin, eiks vaan? Kyllä. Näinhän se Raamattu sanoo. Haluatko sä jouduttaa Jeesuksen takaisintuloa? Ei, kun täälläkin on niin mukava olla. Tulkoon, mutta ei vielä tänään. Ei. Kyllä me haluamme, että Jeesus tulee takaisin. Täällä meillä on ahdistus, meillä on tuska. Siellä meillä on rauha, iankaikkinen ilo hänen täydellisyydessään, itsekin täydellisinä. Paavalikin sanoi, että hänen tekisi mieli jo errata, lähteä tästä ruumista. Mutta teidän tähtenne pitää täällä vielä pysyä, kun ei lähetyskäsky ole vielä viety loppuun. Sen tähden me ollaan täällä. Meillä on oma tehtävä. Tukea ja auttaa, että evankeliumi menisi niille, jotka sitä eivät vielä ole kuulleet. Jeesuksen todistuksen, Kristuksen todistuksen tähden, sisaret ja veljet, sinä ja minä ollaan vielä täällä. Meillä on vielä tehtävä. Jumalalla on sulle tehtävä. Uskotko? Uskotko? Amen. Hyvä. Meille itse kullekin Jumalalla on tehtävä. Nyt tämän haasteen edessä, miten me veisimme evankeliumia kaikille luoduille, oli silloin, otetaanko se seuraava kuva sieltä? 55. Kai Anturi tiiminsä kanssa, niin kuin sanoin, aloitti tämän IPRA-radion, jonka avulla sitten tuotiin evankeliumia tänne median avulla, koska Suomessakin meillä oli niitä ongelmia, ettemme kyenneet kaikkia ihmisiä tavoittamaan. Mutta radio oli tullut. Radio oli, mäkin muistan, että noina vuosina, niin olihan meillä radio, telkkarista ei ollut vielä mitään tietoa, mutta radio oli. Mutta meidän kristillisessä maassa ei radion kautta voinut evankeliumia julistaa. Niin me sieltä, IPRA radio alkoi sieltä Tangerista ja muualta lähettää näitä radiolähetyksiä, jolloin sitten saatiin Suomeenkin. Ja sitten pikkuhiljaa sitä laajennettiin sen aikaiseen Neuvostoliittoon. Lähetettiin evankeliumin toivon sanomaa sinne. Tämä oli lähinnä siis tämä IPRA-radiohan myöhemmin muuttui Hyvän Sanoman radioksi, jatkoi edelleen toimintaa niin kuin täällä, että saadaan evankeliumia median välineiden kautta ihmisille, joita muuten emme niin helpolla tavoita. Mediassa on myöskin se hyvä puoli, että ihminen, joka ehkä arastelee toisia ihmisiä, niin hän voi siellä yksinäisyydessä olla ja vastaanottaa evankeliumin julistusta ja Jumalan sanan opetusta. Ja sitten kun hän on päässyt Kristuksen sisäiseen tuntemiseen ja kasvanut niin, että hän uskaltaa ulkopuolisen maailman kohdata. Mutta just tässä alkuvaiheessa, sydämen muokkauksen vaiheessa, media on yksi hyvä työkalu, jota Jumala voi käyttää. Sitten perustettiin Avainsanoma 1975, ja Avainsanoman tarkoitus oli ennen kaikkea kirjallisuuden,
muodossa viedä tuonne entisen Neuvostoliiton ja Itäblokin maihin, johon oli vaikea päästä, niin tämmöinen niin kuin perustavoite Hyvän Sanoman radiolla ja Avainsanomalla omista niin kuin strategioista lähtien, eli toinen käyttäen tämmöistä tätä mediaa, tätä elektronista mediaa ja toinen painettua sanaa, niin viedä toisaalta niille, jotka ei ole uskossa, evankeliumin sanomaa, mutta myöskin auttaa siinä maassa niissä vaikeissa, vainotuissa tilanteissa olevia ihmisiä, uskovia sisaria, veljiä kasvamaan. Eli esimerkiksi niin kuin Neuvostoliitossa oli vaikea saada Raamattu ja Raamatut oli kiellettyjä, niin me Suomesta, niin kuin muistatte, me salaa kuljetimme sinne Raamattuja ja sitten muutakin hengellistä materiaalia, mutta ennen kaikkea Raamattuja. Ja sitten vuonna 2004 teknisistä syistä, käytännöllisistä syistä, niin me yhdistimme tämän Hyvän Sanoman radion ja Avainsanoman yhdeksi organisaatioksi, yhdeksi järjestöksi, jonka nimeksi tuli siis Avainmedia, jota me nyt käytämme. Mennäänpä sitten tähän päivään. Nyt edelleen Avainmedian tavoitteena on palvella seurakuntia myöskin Suomessa. Meillä on täällä tämä nettimissio, Usko TV ja Usko Netti. Näillä nimikkeillä löytyy kyseisistä median välineistä tätä evankeliumin sanomaa. Niin, että suomalaisetkin todella edelleen, me emme halua unohtaa omaa kansaamme, vaan me haluamme näilläkin median työkaluilla mahdollistaa sen, että ihmiset voisivat kotiinsa saada evankeliumin sanoman. Ja tällä tavalla näiden kautta me myöskin palvelemme seurakuntia. Seuraava. Tässä on näkyy sitä henkilökuntaa. Meillä on siis toimistolla 16 henkilöä vakituisesti työssä plus lukematon joukko siellä kenttätyössä. Vaihdetaan kuva. Venäjällä jatkamme edelleen työtä. Nythän Venäjällä ja IVY-maissa on erilaiset tilanteet kuin ennen. Seurakunnat saavat toimia vapaammin ja olemme Avainmediana erikoisesti siellä fokus ollut näissä Suomen ja suomalais-ukrilaisten kansojen, että he saisivat omalla äidinkielellään vähintään Uuden testamentin eteenpäin. Sitten niin kuin sanoin, että se strategia alusta lähtien Avainmedialla on ollut tukea eri muodoin, erikoisesti median välineitä hyväksi käyttäen paikallisseurakuntia. Ja nyt Venäjällähän alkoi tällainen Vuosi Jeesukselle -kampanja, jossa nuoret antavat vuoden elämästään lähetystyölle niin, että lähtevät tiimeinä eri puolille Venäjää evankeliumia julistamaan. Ja nyt on jo tavoitettu monissa vaikeissa olosuhteissa 8 miljoonaa ihmistä, joista noin puolen kanssa on saatu yhdessä rukoiltaan. Ja nämä tiimit menee siis ihan sinne suurkaupungeista kaikkein syrjäisimpiin kyliin. Seuraava. Kiinassa olemme olleet Avainmediana mukana yhteistyökumppaneidemme kanssa yli 10 miljoonan raamatun painamisessa. Me olemme koko ajan painaneet raamattuja Kiinan sisällä salaisissa kirjapainoissa ja toimittaneet niitä sieltä seurakunnille, ja seurakunnat ovat sen sitten jakaneet eri puolille Kiinaa. Sitten olemme tänä päivänä erikoisesti panostaneet Kiinan lähetyssaarnaajien kouluttamiseen. Sehän on aina ollut niin, että niin kuin tässä alussa veljeni viittasi ja itse viittasin, että kun Jumalan rakkaus saa vallata meidät, elittiin millaisissa olosuhteissa tahansa,
niin meille syntyy se tarve, mihin Jeesus sanoi, se ruoka viedä tätä evankeliumia toisille ihmisille. Se tulee täältä automaattisesti, jos Jumala saa vallata meidät. Ja niin Kiinassakin, vaikka he eli puutteessa, heillä ei ollut mitään mahdollisuutta poistua omasta maastaan, niin Jumala antoi heille tämän näyn, viekää evankeliumi takaisin Jerusalemiin. Eli evankelioikaa kaikki evankelioimattomat kansat. Ja sitten niin kuin tämä sana on mennyt takaisin lähtöpisteensä, kun lähetyskäsky on loppuun saatettu. Ja me olemme halunneet olla heitä tukemassa ja auttamassa tässä. Ja satoja on jo eri puolilla maailmaa evankeliumia julistamassa. Ja sen lisäksi olemme myöskin olleet mukana lapsityömateriaalin tekemisessä. Sehän oli Kiinassa sillä tavalla, että siellähän ei saa alle 18-vuotiaille niin kuin evankeliumia lain mukaan julistaa. Ja sehän on niin kuin sama kuin tässä lähetysnäyssäkin, että monille mä jaoin ja kerroin silloin joskus 15 vuotta sitten siitä kiinalaisten lähetysnäystä, niin täällä lännessä sanottiin, että mahdotonta, mahdotonta, ei siinä ole järje häivääkään. Eikä inhimillisesti ollutkaan. Mutta Jumala kun antaa näyn, niin se on niin kuin, mitä se hebrealaiskirja sanoo uskosta? Usko on sitä, että me uskomme siihen, mikä näkyy. Ja me toimimme sen mukaan, minkä meidän ymmärryksemme käsittää. Eikö se jotenkin tähän mennä? Taasko se puhuja meni ihan mettää? Joo, se on hyvä, kun te olette tarkkaavaisia kuulijoita. Usko on kykyä nähdä näkymätön. Mitä se tarkoittaa? Just sitä, mistä aikaisemmin sanoin, että kun me tulemme Jumalan yhteyteen, Jumalan henki alkaa vaikuttaa meissä ja me alamme nähdä niin kuin hän näkee. Tästä tulee niin kuin just yhtenä hyvänä esimerkkinä. Voitaisiin sanoa toisaalta avainmedian työ. Eihän silloin, kun Kai Antturi tämän aloitti, ymmärtänyt, missä me ollaan tänään. Hän lähti uskossa vaan toteuttamaan sitä, minkä hän Jumalalta sai. Meidän täytyy käyttää kaikkia niitä mahdollisuuksia, mitkä meillä on. Antaa ne Jumalan käyttöön. Vihollinenhan käyttää näitä. Mä muistan, kun mä olin tuolla Kiinassa ja alkoi nämä tietokoneet tulla, niin Kiinan johtajat sanoi nuorille, että ei saa tietokonetta käyttää. Mä sanoin, että älkää hyvät miehet, että kun he nimittäin lähti siitä, että kun vihollinen käyttää nettiä ja televisio ja tietokonetta, niin ei me saada niihin koskea ollenkaan. Mä sanoin, että eihän nyt veljet, teidän täytyy tehdä parannusta. Kysymyshän ei ole siitä, että se laite itsessään on syntinen. Kysymyshän on se, mitä sieltä laitteesta tulee, miten sitä laitetta käytetään, eikö vaan? Eihän tämä mikrofoni, eihän tämä ole sen enempää pahaa kuin hyväkään. Jos sitä käytetään pahaa, niin silloin se on pahan käytös, ja jos sitä käytetään hyvää, niin se on hyvän käytös. Samalla tavalla on nämä kaikki median välineet. Meille on annettu mahdollisuudet evankelioida, käyttää välineitä, joita vihollinen käyttää, mutta otetaan ne Jumalan käyttöön. Tässä on kysymys mediastakin. Monta kertaa tyrmätään ymmärtämättä ja ajattelematta loppuun asti, mikä se on. Tämähän on valtava mahdollisuus. Niin Kai Antturikaan ei ymmärtänyt sitä silloin, kun hän aloitti. Mihin tämä mahdollisuus, mutta hän uskossa aloitti. Saadaan Jumalalta näky, nähdä se, mikä on näkymätöntä.
Ja sitten ojentautua. Mitäs se mä tykkään siitä vanhasta käännöksestä, anteeksi, vai mulla on mitään uuttakaan vastaan, kaikki käännökset mulle käy. Kaikki valottaa joltain puolelta jotain totuutta. Ja henki tekee sitten kaiken eläväksi, kirjain kuolettaa ja henki tekee eläväksi. Niin, mutta mä olen niin kuin elänyt enemmän sitä vanhaa käännöstä, ja ainakin tässä kohtaa mä tykkään, että vanha käännös sanoo paremmin, siis 38, ei sitä vanhempi. Niin sanoo näin, että ojentautua sen näkymättömän mukaan. Eli toimia, nähdä näkymätön. Mutta mitä sieltä näkemisestä on hyöty, jos sitä vaan kattelee? Sen pitää saada aikaan toimintaa. Toimintaa ensimmäiseksi rukoilla. Ja rukouksella muokata maata ja maaperää ja rukouksen kautta saada Jumalalta viisautta, miten tämä näkymätön viedään tänä päivänä näkyväksi. Koska sekin, jos sitä sitten koittaa viedä näkyväksi sen mukaan, mikä se on 10 vuoden päästä, niinhän se onnistuu. Meiltä täytyy saada se viisaus, miten se viedään, tuodaan se näkymätön tähän päivään ja lähdetään toimimaan ja sitten se niin kuin kasvaa pikkuhiljaa niin kuin lumipallo, mutta eihän se lähde liikkeelle, jos ei jostain lähdetä liikkeelle ja jos heti on joku iso, niin se ei toimi niin. Se lähdetään pienestä ja sitten se kasvaa, kiitos Herralle. Näin myöskin siis oli tässä lähetystyössä, kun se lähdettiin pienin askelin uskossa liikkeelle, me kuljimme Kiinan seurakunnan rinnalla ja kuljemme edelleen. Silloin kun näytti, että ei se voi toteutua, me jo lähdettiin valmistautumaan, että kun se päivä tulee ja ovi aukeaa, niin me ollaan valmiita lähtemään, eikä sitten siinä vaiheessa ruveta valmistautumaan. Eikö me puetakin niin, että me ens puetaan täällä itsemme ja sitten mennään ulos, eikä niin kuin mä tänään, kun tuli autosta ulos, niin siinä vaiheessa vasta rupesin pukeutumaan. Kyllähän se yleensä on niin kuin viisaampi pukeutua sisällä ja olla valmis siinä vaiheessa, kun lähdetään ulos, eikö vaan? Myöskin lapsityössä sama asia. Kaikki sanoo, eihän Kiinassa voi tehdä lapsityötä, kun se on kiellettyä. Jos Kiinan kotiseurakunta olisi aina lähtenyt siitä, mitä hallitus sanoi, että ei saa tehdä, niin kuulkaa, ei olisi mitään Kiinan herätystä, joka on jatkunut 30 vuotta. Kiinan herätyksen jatkuvuus perustuu siihen, kun ne johtajat sanoi mulle, Rauno, meidän täytyy enemmän totella Jumalaa kuin ihmistä. Ei se tarkoita, että he haluaa olla lain rikkojia. He rukoilee esivallan puolesta. En ole missään nähnyt niin paljon rukousta esivallan puolesta, hallituksen puolesta, presidentin puolesta kuin Kiinassa. Mutta silloin kun tulee kysymys siitä, totellaanko me sitä, mitä Jumala sanoo vai ihmistä, silloin meidän tulee totella Jumala. Siinä me ei voida tehdä kompromisseja. Ja siinä on Kiinan herätyksen voima. Sen tähden Jumala voi heitä käyttää ja herätys menee eteenpäin. Mutta heillä ei ollut materiaalia, niin me annoimme heille koulutusmateriaali. Me koulutimme pyhäkoulun opettajia opettajien opettajia, jotka sitten lähti ympäri tuota suurta Euroopan kokoista maata kiertämään ja evankeliumia julistamaan. No niin, mennään eteenpäin. Mutta Jumala ei toimi vain Kiinassa, Jumala toimii myös eri puolilla maailmaa. Ja avainmedia haluaa olla kaikkialla siellä mukana, missä Jumala tekee työtänsä Jumalan johdatuksessa ja nyt Jumala on avannut meille myöskin erilaisia ovia viedä juutalaisille evankeliumia myöskin tuolla Ivymaissa. Seuraava kuva. Myöskin Israelissa meille on avautunut mahdollisuus median välineen viedä juutalaisille varsinaista sanomaa, että he oppisivat tuntemaan oman Messiansa. Seuraava kuva. Tänä päivänä näyttää siltä erilaisista viesteistä,
että Jumala on erikoisesti alkanut tehdä työtänsä muslimimaailmassa, voisi sanoa, että kaikissa muslimimaissa, mutta ehkä vielä pikkasen enemmän arabimaissa. Ja siksi olemme äärettömän kiitollisia Jumalalle siitä, että jo noin 10 vuotta sitten Jumala avasi meille ensin pienten askelien kautta tämän mahdollisuuden viedä Al-Hattaja ja muiden kanavien kautta ihan muslimeille suunnattua niin netin kuin radion ja televisionkin välityksellä evankeliumin sanomaa. Seuraava kuva. Tässä näkyy ne alueet, eli voi sanoa käytännöllisesti katsoen, niin saavutamme Al-Hattajan kanavilla niin koko muslimimaailman evankeliumin sanomalla. Tämä on valtava kiitosaihe. Mennään eteenpäin. Siellä todella korjataan tänä päivänä suurta satoa. Mennään eteenpäin. Myöskin näiden edellä mainittujen maiden lisäksi Turkkiin meillä avautui mahdollisuus median kautta tavoittaa. Ja tämä media on tänä päivänä se työkalu, jolla me tavoitamme uskosta osattomia ihmisiä. Seuraava. Eiköhän me, rakkaat sisaret ja veljet, niin nousta ylös ja kiitetään Jumalaa siitä, että hän on meille suomalaisille antanut tällaisen mahdollisuuden, toivon, rakkauden sanomaa välittää niille ihmisille, jotka elävät tässä vihan maailmassa ilman toivoa. Kiitos, rakas Jeesus, sinun armostasi ja rakkaudestasi, joka on tullut meidän elämäämme. Kiitos, Herra, että tänäkin päivänä sä haluat pyhän henkesi kautta meille itse kullekin oikein osoittaa sinun armoasi ja rakkauttasi, että tuo vihollinen, joka on kuin kiljuva jalopeura meidän ympärillämme, yrittää syöttää erilaisia valheita sinusta, niin ei saisi sijaa meissä, vaan meidän uskomme ja luottamuksemme. Isä, sinun armoosi Jeesuksessa Kristuksessa, sinun läsnäolosi meissä pyhän henkesi kautta, on se, joka on meidän toivomme. Me tiedämme, sinä olet meidän kanssamme. Sinä olet meidän rauhamme. Sinä olet meidän ilomme. Sinulta me saamme kaiken sen, mitä elämäämme ja jumalisuuteemme tarvitsemme. Ja kiitos, Herra, että me saamme olla sinussa mukana siinä, mitä sinä maailmanlaajuisesti teet. Saamme olla mukana toivon sanoman välittämisessä. Kiitos, että Kai Antturissa ja ystävissä aikoinaan vaikutit, että he perustivat tuon, mistä avainmedia tänään on lähtöisin ja missä sen juuret on. Kiitos, että erilaisin median tavoin ja työkaluin olemme saaneet olla mukana välittämässä rauhaa, rakkautta, toivon sanomaa pimeydessä ja toivottomuudessa eläville ihmisille eri kansojen keskellä. Kiitos, Jeesus, että tänäkin päivänä on avatummat ovet kuin koskaan aikaisemmin. Kiitos, Isä, Jeesuksen nimessä, että saamme tässä työssä olla mukana ja nosta oikein meidän sisäinen maailmamme katsomaan asioita niin kuin sinä katsot, ei niin kuin tämän päivän media meille niin monella tavalla välittää semmoista toivottomuutta, vaan nähdä, Herra, niin kuin sinä näet, että siellä on lampaat ilman paimenta. Ja sinä haluat ilmestyä heille paimenena, elämän antajana. Ja kiitos, että haluat käyttää meitä välikappaleina niin täällä Tohmajärvellä, Pohjois-Karjalassa, kuin aina maailman ääriin asti. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Katsotaan sitten, saatko sä auki niitä toisia kuvia vai skipataanko ne? Se on aina nyt sitten näiden kuvien kattelu vähän tästä tekniikasta kiinni, mutta mulla on tuossa
joitakin kuvia Kiinasta, jos ne saadaan auki, niin sitten katsotaan. No lähdet sieltä ylhäältä, siitä punaisesta, ylempää siitä. No niin, tässä on ensimmäinen, kun mä haluan hiukan Kiinasta kertoa vielä näiden kuvienkin välityksellä sen tähden, että se on ollut merkittävä avainmedian työ, se on ollut merkittävä minun elämässäni ja meidän Eijan kanssa elämässä. Niin mä haluan vaan sitä muistuttaa, että Kiina maantieteellisesti on samankokoinen, voi sanoa ihan tarkkaan, kuin Eurooppa, mutta siellä on tuplasti enemmän ihmisiä. Niin tämä on hyvä aina Kiinan työssä ymmärtää, että vaikka se on yksi maa, niin se muodostuu monista, sanoisin näin, eurooppalaisittain pienemmistä maista. Siellä niitä kutsutaan maakunniksi. Ja sillä tavalla me emme voi niin kuin vaan ajatella yhtä maata, vaan me puhumme todella Euroopan kokoisesta maasta, tuplasti ihmisiä. Olosuhteet eri puolella vaihtelee äärettömän paljon. Sen tähden siellä myöskin voidaan kertoa, niin kuin joku on joskus viisaasti sanonut, että kaikki on totta jossain päin Kiinaa. Sanot mitä tahansa, niin aina se jossain pitää paikkansa. Puhumme niin valtavasta maasta ja niin valtavasta kansasta. Ja ajatellaan tuolla oikealla ylhäällä on Mantsuria, siellä on Siperian olosuhteet. Kun tullaan alas tänne, missä näette tämän saaren, niin siellä ollaan Vietnamin korkeudella, eli siellä on trooppinen ilmasto. Ja tuo lentoaika tuossa välissä on semmoinen 5 tuntia vähän päälle. Tullaan sieltä Siperiasta niin tropiikkiin. Taas sitten täältä oikealta idästä, kun lennetään tuonne vasemmalle, länteen, se on myöskin noin 5 tuntia, niin siinä, siellä on vasemmalla niin on tämä toiseksi suurin hiekkaerämaa, anteeksi, kolmanneksi suurin Takalon hiekkaerämaa, ja tuossa keskellä ylhäällä siellä on Gobin hiekkaerämaa. Sitten taas tuolla vasemmalla alhaalla, niin siellä on Tiibetti ja Himalajan vuoristo, joka on maailman korkein ja laajin vuoristo. Eli olosuhteet vaihtelee hirveän paljon, mutta Jumala on tämän 30 vuoden aikana, kun herätystä Kiinassa on ollut, niin ihan toiminut joka puolella ja allekirjoittanut ollut, matkustanut käytännöllisesti katsoen kaikissa noissa maakunnissa. Nyt mennään sitten eteenpäin. Nämä kuvat on pikkasen sekaisessa järjestyksessä, mutta kun mä tässä jo mainitsin siitä, että kiinalaisilla on tämä takaisin Jerusalem näkyy, niin se on nimenomaan evankelioida noi evankelioimattomat kansat. Mennään eteenpäin. Tässä on tämän päivän, meillä on vähän vapaammat olosuhteet tänään kuin sanotaan 10 vuotta sitten, mutta ei se sitä tarkoita, että vapautta on siinä mielessä, kun me ymmärrämme, mutta uskovia on niin paljon ja kaikkialla, että me voimme jo hiukan niin kuin paremmissa olosuhteissa, elintaso on noussut, niin kokoontua. Tässäkin näette, tämä on työntekijäpäiviltä ja meillä on siellä ihan vapaa, ei ne mitään pelkää. Halleluja, kiitos Herralle, ylistetään eri kiinteistöstä ja niin paljon on uskovia, että mahdoton poliisin kaikkia pidättää. Mennään eteenpäin. Tässä on sitten näitä, jotka ovat lähetystyöhön antautuneita ja eri puolilla Kiina on tämmöisiä lähetyskouluja, joissa me olemme mukana kouluttamassa ja opettamassa ja valmistamassa näitä nuoria, jotka ovat saaneet oman henkilökohtaisen lähetyskutsun Jumalalta lähteä Kiinan ulkopuolelle vieraiden kansojen pariin kertomaan Jeesuksesta Kristuksesta. Mennään eteenpäin. Tässä on tämmöinen maaseutukuva vielä 7 vuotta sitten. 90% Kiinan väestöstä asui maaseudulla. Nythän se on suunnilleen 50-50. Siitäkin ymmärrätte, mikä valtava muuttoliike on tuossa isossa maassa ollut. 7 vuotta sitten. 90% tuolla maaseutukylissä, josta tästä nyt näette vähän sitä yksinkertaista elämää. Ja nyt on tultu kaupunkeihin.
tässä niin kuin myöskin seurakunnat on ollut uuden haasteen edessä. Miten evankelioida täysin uusissa olosuhteissa? Tehän ymmärrätte, jos on maanviljelijä tai on kaupungilla tehtaassa töissä, niin se on kaksi eri asiaa. Siellä vielä kun tehdään 12-14 tuntisia työpäiviä 7x7. Niin ei ole paljon vapaa-aikaa ja ihmisillä kiire. Siinä täytyy löytää aivan uudet tavat, mutta Jumalan pyhä henkihän on se. Meidän seurakuntaelämässä, niin kuin yksityiselämässä, meidän täytyy saada Jumalalta ne vastaukset. Ja Jumala haluaa antaa vastaukset. Mä muistan, kun nuo johtajat sanoi mulle, että Rauno, sä kun olet sieltä lännestä, niin kerro meille nyt, kun nämä olosuhteet meillä on näin paljon muuttunut, että miten me nyt evankelioidaan näitä ihmisiä. Kyllä me tiedetään, miten tukea ja auttaa ihmisiä, kun meillä on vainot. Mutta näissä kaupunkiolosuhteissa ja elämän alkaa monella olla parempaa, on mahdollisuus luoda hyvää uraa ja toimeentuloa ja niin edelleen. Nyt me ollaan uudessa tilanteessa, mitä tehdään? Rauno, anna meille vastaus. Eikö se olisi mukavaa tohmajärveläiset, kun Rauno tulisi tänne teidän keskelle ja sanoisi, että kuulkaa näin kuin teette, niin homma menee. No niin, sitä sä oot varmaan odottanutkin. Joskus tuntuu siltä, että me odotamme kaikkia ihmemiehiä ja ihmenaisia, että ne tuo meille vastauksen. Mutta mä tykkään, että totuus vapauttaa. Ja sen tähden mun piti totuudessa velju sanoa, että kuulkaa, en mä vaan tiedä. Ei mulla ole vastausta. Mutta mä tunnen hänet, jolla on vastaus. Hänellä on vastaus kiinalaisille. Hänellä on vastaus tohmajärveläisille. Älkää odottako vastausta ihmenaisilta tai miehiltä. Odottakaa vastausta taivaan isältä, pyhältä hengeltä. Kun pyhä henki tulee teihin, niin te tulette olemaan minun todistajiani ja niin edelleen. Pyhä henki antoi kiinalaisille vastauksen. Ja tämä on vahvistanut valtavasti mun uskoani, kun se herätys, joka alkoi tuolla maaseutukylissä, tänään se toimii ja vaikuttaa uuden sukupolven keskellä aivan samalla voimalla ja eliksiirillä, mitä vain Jumala voi tehdä. Mennään seuraavaan. Tässä on sieltä, missä mä olen lähinnä käynyt, maaseutukylien yksi rukoushuone, ei ole järi ihmeelliset penkit, mutta mitä näistä ulkonaisista, kun Jumalan henki vaikuttaa, eikö vaan? Niin, mennään seuraavaan kuvaan. Tässä on sitten kodista, kun olen noita seminaareja käynyt tuolla maaseudulla työntekijäpäivillä pitämässä, niin tuommoisessa sänkyssä on sitten nukuttu. Ja tuohonhan meitä meni sopivasti 3 miestä niin, että keskimmäisellä oli pää sitten eri suuntaan kuin niillä 2 muulla. Niin siinähän oli ihan hyvin tilaa ja tuoksutkin oli valmiina. Seuraava kuva. Meikäläinenkin on sitten joutunut joskus, kun on näitä, miten tämä nyt sanottaisiin, ei ole lain antamaa suojaa ja varsinkin sitten nämä kiinalaiset, jos on ulkolainen vielä, niin he joutuvat helpolla suuriin ongelmiin. Erässä kerran olin erässä kylässä pitämässä työntekijäpäiviä ja poliisit tuli ja piiritti sen kylän, kun ne oli jostain saanut tietää, että siellä on tämmöinen tapahtuma. No ne veljet tuli sitten ja sanoi, että Rauno, sun täytyy saada täältä äkkiä pois. Ja tämmöisen, mitä se nyt sanoisi, joku puutarhatraktori, missä on tämmöinen peräkärry, niin tuonne lattiaan ne laittoi mut makkamaan ja pressulla peittivät ja ajoi poliisipartion läpi semmoista peltotietä. Ja siinähän sai kuulkaa samalla ilmaisen hieronnan kuin siellä pohjalla makasi. No niin, mennään eteenpäin. Tässä on sitten, mä vähän vilkasin teidän keittiöä ja nyt täytyy emänille sanoa, että kyllä teillä on kuulkaa ruhtinaalliset olot. Tässä on keittiö, jossa ihan hiljattain niin emännät passas meitä 250 Jumalan palvelijaa. Niin tässä keittiössä meille laitettiin ruoka. Mennään seuraavaan kuvaan.
merikin muuttuu viimeisinä aikoina punaisiksi. Tuossa on sulla ihan esimerkki. Tämä Raamatun lopunajan ilmoitukset, ne on Kiinassa tässä. On meilläkin merkkejä niistä. Erilaisia voisin luetella, mutta nyt ajan voittamisen vuoksi en käy sitä läpi. Mutta otan vaan tässä niin kuin tämän saastumisen, joka on niin voimakkaasti Kiinassa näkyy nytkin marraskuussa, kun oli siellä, niin veljet sanoo monessa eri kaupungissa, että kato Rauno, ennen tuolla 10 kilometrin päässä, kun oli vuoret, niin me nähtiin ne. Nyt me ei nähdä 100 metrin päässä olevaa kerrostaloa. Niin on saaste lisääntynyt. Aurinkoa ei näy kuin muutama päivänä kirkkaalta taivalta. Yleensä on, siis tarkoitan muutamana päivänä vuodessa, yleensä siinä on tämmöinen ruskea saastepilvi. Siis ne, mitä Raamattu kertoo meille lopun päivistä, ne tapahtuu meidän silmien edessä. Meri saastuu. Tämä punalevä, tämä tappaa kaiken elollisen tuolta merien rannolta. Tämähän on muuallakin kuin Kiinassa, mutta se koko ajan kasvaa ja lisääntyy ihmisen saasteisten vaikutuksesta. Kiinassa 30% joista on uimakelvottomia. Ja koko ajan tämä ongelma kasvaa ja lisääntyy. Voi voi, mihin me ollaan menossa? Eikö pistetä tuhkaa päämme päälle? Kyllä tämä nykyaika on sitten järkyttävä ja ihmeellistä. Ei meillä ole mitään toivoa. Eikö se näin ole? Jeesuskin sanoi, että painakaa päämme tuhkaan. Niin. Mutta eikö se Jeesus sanonut, että ennen sitä painetaan päämme tuhkaa? Tuhkaa tänne pään päällä. Voi voi, ei meillä ole mitään toivoa. Ei. Ei. Taas puhuja meinasi johtaa teitä harhaan. Jeesus sanoo, kun te näette tämän kaiken tapahtuvan, nostakaa katseenne. Katsokaa, hän alkaa tehdä työtä. Nostakaa katseenne. Nyt teillä on toivo, älkää vajoako toivottomuuteen, vaan nouskaa ylös. Mä sanon tänä päivänä, kun me katsomme uutisia tai luemme lehtiä, niin hirveän helpolla tulee toivoton olo, eikö vaan? Jeesus sanoi, älkää painuko toivottomuuteen, nostakaa katseenne, teidän vapautuksen päivä on lähellä. Minä vielä toimin, minä haluan käyttää sua. Halleluja. Tämä on tätä päivää, mennään eteenpäin. Tässä on sitten yksi esimerkki siitä, kuinka me näillä median välineitä annettiin kiinalaisille evankelistoille. Siellä ei voi massakokouksia pitää. Kiinassa se valtava herätys menee eteenpäin niin kuin herätys aina vain voi mennä. Ja se on ihmiseltä ihmiselle. Erilaiset massatapahtumat voi sitä tukea, mutta evankeliumi on aina ihmiseltä ihmiselle. Mutta siinä voidaan käyttää apuna työkaluja ja me annoimme tuommoisia videosoittimia. Siellä on muun muassa kiinaksi Jeesus-filmi ja evankelistat menee kodista kodiin, sanoo, että pistetäänpä tämä sinne teidän telkkariin, katsotaan Jeesus-filmi ja siitä syntyy keskustelu ja päästään eteenpäin. Tässä on se, mitä me heille annettiin. Mennään eteenpäin. Niin kuin sanoin, että me olemme Kiinan seurakunta, on maa-alainen seurakunta sen tähden, koska he eivät toimi ja kykene toimimaan Jumalan johdatuksessa niissä puitteissa, jotka hallitus antaa. Tässä on tämmöinen maa-alainen paikka. Mene yksi kuva eteenpäin, ja jossa sitten kokoonnuttiin ja pidettiin yllä evankeliumin sanomaa. Nyt voidaan lopettaa. Sulje vaan, niin lopetetaan kuvien kattelu siihen. Mä toivon, että niin nuo avainmedian kuvat kuin Kiinan kuvatkin on osoittanut sulle sen, että Jumala toimii tänään. Me käymme kohta loppurukoukseen, mutta haluan tähän loppuun vielä jakaa Jeesuksen pari ajatusta. Sanoin jo, että Jeesus sanoi Johannes 4:34, minun ruokani on se, että täytän hänen tekonsa ja teen lähettäjäni tahdon. Se tarkoittaa sitä, että me näemme näkemättömän maailman, me näemme sen, mitä Jumala haluaa meille
näyttää. Ja seuraavassa jakeessa Jeesus sanoikin, Johannes 4,35, nostakaa silmänne ja katselkaa vainioita, kuinka ne ovat vaalenneet leikattavaksi. Mä toivoisin, että Jumalan pyhä henki auttaisi meitä, että me katso vain sitä ja näe vain sitä, mitä meidän inhimilliset silmämme näkevät, mitä nämä korvat kuulevat, vaan että me näemme, mitä Jumala tänään tekee. Kun tässä on viitattu avainmedian historiaan, ihan sieltä alkuvaiheista siihen, mitä tehtiin Neuvostoliitossa ja IVY-maissa aikoinaan, se mitä alettiin tehdä Kiinassa, se mitä tehdään Kiinassa tänä päivänä heidän lähetystyönsä eteen ja se mitä missä ollaan mukana muslimimaailmassa. Että me emme, otetaan niin kuin karkea esimerkki, esimerkiksi ISIS. Sehän on järkyttävää, mitä me kuulemme niiden tekevän, ja siitä tulee helpolla masennus. Mutta nyt, rakkaat sisaret ja veljet, meidän pitäisi nähdä tämä tilanne Jumalan perspektiivistä. Jumala näkee siellä tuskaiset, ahdistuneet sielut. Monet näistä, jotka täältä lännestä on lähtenyt, minkä takia ne on lähteneet? Koska ne ovat eri muodoin syrjäytyneitä. Toisaalta tämä liike on myöskin vaikuttanut Al-Qaida ja nämä ääriliikkeet sen, että monet muslimit ovat alkaneet ymmärtää, että tässä on jotain pielessä, missä on todellinen vastaus. Ja tämän tähden myöskin nämä netti- ja televisio-ohjelmat, joita avainmedialla on tehneet, ovat saaneet niin hyvän vastaanoton, kun ihmisillä on valtava kysyntä. Hei, sisaret ja veljet, vainiot on vaalenneet leikattavaksi. Matteus 16:3. Täällä farisekset tulivat ja kiusasivat Jeesusta ja pyysivät kaiken maailman merkkejä. Siis inhimillisesti nähtyjä merkkejä. Ja Jeesus sitten, kun he häntä kiusasivat, niin Jeesus puhui tästä, että ilmoista ja säästä. Tänään, kuten näette nämä taivaan merkit, tänään tulee raju ilma, sillä taivas ruskottaa ja on synkkä. Taivaan muodot te osaatte arvioida, mutta ajan merkkejä ette osaa. Hän viittasi, että inhimillistä viisautta ja ymmärrystä oli, mutta ette ymmärrä ajan merkkejä. Ette näe niin kuin Jumala näkee. Eikö siinä puhuta just siitä, Jeesus viittaa siihen samaan. Meidän tulisi nähdä se näkymätön. Miten me näemme näkymättömän? Jumalan pyhän hengen avulla. Kun pyhä henki tulee teihin, niin te tulette olemaan minun todistajani. Se on ensin sitä, että me näemme sen näkymättömän. Pyhä henki antaa meille kyvyn nähdä niin kuin Jumala näkee. Ja sitten pyhä henki antaa meille ymmärryksen, miten meidän tulee toimia. Ja pyhä henki antaa meille voiman toimia. Ja tähän, rakkaat sisaret ja veljet, mä teitä tänään kutsun. Nostakaa katse pois näistä ajallisista ja nostakaa katsenne teidän vapahtajanne. Jeesus vielä tänään haluaa käyttää sua esirukoilijana. Ei meillä ole taistelu verta ja lihaa vastaan missään Isiskränkä kohdalla. Kuulkaa, ihmiskunnan kohdalla, niin Tohmajärven kärsivien, toivottomien ihmisten kohdalla, kuin jossain muslimimaailmassa, Kiinassa elävien, Pohjois-Koreassa elävien toivottomuuden kohdalla on kysymys henkimaailmasta. Sitä taistelua käydään rukouksin. Ja sen jälkeen lähdetään toimimaan. Uhrataan. Todistetaan.
Niin kuin esimerkiksi Pohjois-Koreassa meidän Kiinan lähettimme. Meillä on kymmeniä kiinalaisia lähetyssaarnaajia Pohjois-Koreassa, jotka niissä olosuhteissa, kun heillä on erilaiset mahdollisuudet, erilaiset kyvyt kuin mitä meillä länsimaalaisilla, noissa olosuhteissa, he ovat voineet tuhansia pohjoiskorealaisia johdattaa Kristuksen sisäiseen tuntemiseen. Kaikki on auki ja Jumala kutsuu meitä mukaansa. Noustaan ylös. Ja rakas Jeesus, kiitos me saadaan olla tässä sun kasvojen edessä ja Herra pyytää, anna sinä meille näkyvät silmät, kuulevat korvat, altis sydän. Herra, auta meitä itse kutakin oikein näkemään sinut, sinun valtasuuruutesi, sinun hyvyytesi, sinun suunnitelmasi, että me jää katsomaan sitä, mitä vihollinen tekee, vaan että me saamme kyvyn nähdä, mitä sinä teet tänään ja mitä sinä olet tekemässä. Vainiot ovat vaalenneet leikattavaksi. Ihmiset huutavat ja etsivät hyvän paimenen puoleen. Herra, kiitos, että sinä haluat käyttää meitä sanan saattajia niin, että me saamme rukouksin edes auttaa ja avata ovia niin, että sinun sanan saattajasi voivat mennä niistä ovista sisälle ja kirkastaa sinua. Kiitos, että siitä, mitä sinä olet meille antanut ajallista, me voimme erottaa sinulle niin, että sinun sanomasi voi mennä eteenpäin. Kiitos, Jeesus, että sinä valtuutat meitä, sinä valtaat meidän sisäisen maailmamme. Irrotat meitä tästä ajallisesta, Herra, sinun käyttöösi ja siihen elämään, missä sinä haluat meidän elävä. Kiitos Jeesus, että sä oot jättänyt meille sen esimerkin. Herra, että sinun ruokasi ei tule tullut millään tavalla tästä ajallisesta, vaan se tuli siitä yhteydestä isän kanssa ja hänen tahtonsa toteuttamisesta. Kiitos, me saamme tänäkin päivänä tästä ruoasta iloita, mitä sinä olet tehnyt menneinä vuosikymmeninä, mitä sinä olet tehnyt kuluneen vuoden aikana ja mitä sinä tulet tekemään tänä vuonna ja tulevina vuosina. Kiitos, he Isä, että kaikki on sittenkin, näytti miltä näytti, tuntui miltä tuntui, niin Isä, kaikki on sittenkin sinun hallinnassasi. Isä Jeesuksen nimessä, aamen. Istukaa, olkaa hyvä.